Siinä on naaras ja vasikka haukussa, eikä saatana saa ampua, kun ei saa ampua kuin kakkosvasikosta toinen. Vituttaa 40 kertaa ollut jo tänä päivänä kohdalla ja yrittänyt tähätä ja ampua sitä, mutta ei onnistu. Ei ne anna luppaa. Nytkään ole matkaa kuin 80 metriä, mutta kun sitä ei näy tuossa risulla. Koira on toiminut hyvin, se on aamu 8:30 saakka haukkunut ja kello on nyt jo 4:30 illalla. Alkaa olla varmaan aika väsynytkin. Ja siellä Riku Rikhalttikin tulee autolla, saa nähdä lähteekö nämä hirvet tästä nyt kävelemään. Ammu korkealta vähän, ettei osu koira. Jokohan ne karkkosi. Saapa nähdä. Ei jumalauta, että pysyy hyvin. Ei lähtenyt vaikka ampu perke. Tuossa se on aivan vieressä. Joo, tuossa näkyy pilkka. Ammu saatana uudesti, niin katsotaan perkele, että jos se... Eiköhän se nyt lopeta ja... Ei saatana, se ei lopeta tuota. Ja on kato kuuroja nuo hirvet jo. Koira on haukkunut niin kauan. Niin, se on aivan tolokki. Sinne saa mennä korvajuureen ja painaa liipas.